Lausen valot loistaa olohuoneeseen. Hän istuu sohvan nurkassa ja katsoo. Aaton riemu ympärillä, lapset lahjoineen. Miks kaikki ei oo hyvin, jos niin tahtoo? Hän koittaa tunteen karistaa ja laskeutua tunnelmaan. Mut miksi mieli vaeltaa toiseen paikkaan? Jos levoton on sielu rauhaa löydä, sydän ei. Vaik joulumieltä ympärillä pyörii. Lauseet sanomattomat kai kauemmaksi vei. Nyt hiljaisuus on ainut, mikä toimii. Sit lapsi syliin kapuaa ja kietoo kädet niskantaa. Siksi ei voi luovuttaa tähän paikkaan. Hän katsoo ulos ikkunasta, huomaa sinne lumen sataneen. Mut heijastuksen kautta näkee hän vain kasvot väsyneet. Yllättäen valuneen kyyneleen. Sen pyyhkii pois ja kääntyy hymyillen perheelleen. Aamukahvi viilenee, viel talo hiljainen. Hän istuu pöydän ääressä ja miettii. Myöntää siinä itselleen, on sydän ruuhkainen. Kun joku toinen tietään sinne etsii. Hän tuntee painon harteillaan, vaikka koittaa sitä karistaa. Miksi sydän vaeltaa toiseen paikkaan? Joulupäivä heräilee, hän tietää tarkalleen. On luovuttava jostain, vaik se sattuu. Jos kodin tahtoo ennalleen ja rauhan sisälleen, ei sydän enää toisaalle voi taipua. Vaik kivun sillä aiheuttaa, hän sydämestään palan irrottaa.